Terve! Ettepä arvannutkaan, että minäpä oon täällä. Minäpä arvasin, että te ootte siellä. Joo. Pitkästä aikaa. Ajattelin, että pitäisiköhän sitten tehdä vähän sisältöä kanavalle. Nythän tilanne on seuraavanlainen, että tarkoitus vähän mökkiä tuossa lämmäytellä ja kävin siis siellä jonkun yön tuossa köllöttelemässä. Mä eilen jo vähän aloittelin. 6 astetta oli pakkasella, kun menin sinne. Nyt oli 6 astetta jo lämmintä. Ei oo ollenkaan nyt pahalla mallilla. Ajattelin, että kun näin lauhaviikko, niin pitäisi alkaa lämmitellä. Niin tänä aamuna kun ajelin tuonne työvaalle, niin oli 15 astetta pakkasta siellä. Ja sepää siitä sitten. Vaan nythän se näyttää sille, että lauhtuu keliä ja alkaa lunta ripsimään. Alavi sitten niin kuin aina heti. Mutta ei kai siinä, niin tämmöset kujeet. Joo, meillä oli kesällä tässä ankara operaatio isäukon kanssa. Kaivettiin ojat tähän tiehen. Melko pehmit ollut tämä tie aina keväisin vaan. Nythän sen Jesse ja Messoni valjastettiin, niin tie vaikka tästä tuli ihan hyvä tästä tiestä. Melkein onnistui silloin kuiva keliaikana tehdä. Sitten kun alkoi sepeliaju, niin alkoi semmoset vesisatteet, että sitähän tuli muutamassa päivässä 130 milliä. Se oli se ensimmäinen päivä, nyt tuliko 50 milliä. Meneekö? Se olisi pysynyt kuivana, niin se olisi ollut vielä parempi se loppu. Kyllä se varmaan ihan hyvä nyt tuli. Tälle pätkällehän sitä ei tehty mitään, se oli valmiina. Vielähän jäi ensi kesäksi. Melkoinen työmaa oli, kun se oli melkoista kiviroveikkoa. Sai kyllä niitä kiviä keräillä tästä tiestä pois. Perääkin kerran, kun sitä höylättiin ja lanattiin ja tehtiin vaikka mitä sille. Monella eri härvelillä. Sitä aina kyllä nousi sitä kiveä pintaan. Yksi päivä kävelin tämä kilometri, mitä tässä on, 1000 kilometriä, niin 4 kertaa päästöpäähän. Mä saatinhan siinä liikuttaa, kun rautakantia ottaa olalle ja kävelee. Sen puolelle. Tässä oli semmonen melko pehmyt kohta tässä. Polttiin tällä hiasellakin, eli vetoihin hiasen upposi tähän tiehen. Tähän kaivettiin rumpu sitten. Tässä on se rummun paikka. Jospa se vesi huillas siitä eri tavalla. No joo, sitä on täällä mökille tultu ja kävin tuossa järvellä kävelemässä tunnin verran, niin se rupesi pikkusen huiko tulemaan. Ajattelin, että jos paistelis makkarat tässä samalla kun lämmittää tätä asumusta, niin pistin kahvitkin tuleelle. Se on kätevä tuo kyllä, kierrättää hyvin, kun saapi vähän lämpöä pirttiin, niin kierrättää hyvin ilmaa. Eilen oli melko kosteata ja kylmää ilmaa, kun se tuossa töhisi. Nythän tämä alkaa jo vähän lämpiämään, että kohta 10 astetta mökissä. Niin alkaa tämä tulikivi vastaamaan pikkuhiljaa. Ollaan siinä 50 pesällistä poltettukin. Semmoista. Niin. No joo, eipähän siinä. Jatketaan harrastuksia.
No joo, sehän rupesi lämpö vastaamaan, kun 15 näyttää kohta mittari. Tää voisi vaikka asettua taloksi pikkuhiljaa. Vaan katsotaanpa tänne. Vanhasta saunasta tein viime kesänä tämmösen huoneen. Ihan pätevä oloinen rakennelma tuli tähän tekastua. Siinä oli väliseinä ennen tuossa näkyy tuo palakki. Niin väliseinä, tämä oli pukuhuonetta ja tuli saunapuoli. Saunan puoli oli tuolla, niin saipahan uuden elämän sitten tämäkin. Tässä oli betonin laatta. Se laatan koputtelin pois ja metrin verran paksusti oli maita siellä alla, niin ne maat kärräsin pihalle ja tein rossipohjan tuohon. Siinä on alla 10-senttinen vinnuvuomi ja sen päällä on. Siellä on itse asiassa nuo puhelinpylvät on poikittain menneet tuolla alla näin. Ja sitten näin päin on 150-piset lattianiskat ja siihen väliin on sitten se 10-senttinen vinvuomi, niin se on melko lämmin on sitten tämä huone jatkossa. Siellä olisi täällä on reikä valmiina, siihen saisi vaikka kamiinan laitettua. Siinä on ollut se kiuas ennen. Saisi kyllä varmasti ihan toimivan tästä huoneesta. Tosiaan on kyllä jäsylattia. Ja ei ole kovin kylmäkään, vaikka tätä ei ole lämmitetty, niin tässä käppäilleen. Hyvin varastoipi kyllä tuo vinvuomi. Semmosta. Jotakin pientä puuhastelua tullut tässä tehtyä. Jos vaikka viikonlopuksi pääsisi tosiaan tänne mökille asettumaan. Työmaat on tuossa sen verran lähellä nyt, niin se on ihan nätti tästä kulkeakin sitten. Mutta joo, eikä siinä minä alan laittamaan varmaan peltejä kohta puoliin kiinni ja lähden tuonne kotitalloon. Aamulla pitää lähteä taas pölliä veivaamaan niin sanotusti. Siinähän on tälle 6:30 kello niin saunassa käypi. Niin siinäpä se on tämmönen mökki my day pulukassa sitten. Eipähän siinä. Palataan ehkä tässä vielä joskus. Moro!